हे मिनालन फैसल मसी, मेना ओलन बेला तिरवेसिया ग्रेट कस्ता या मैं पूहू मैं स्वामिया योस मैं पूहून यो ताइन वहरिन आंतेक्सी ए तो कहते या मेला ऑन एक्स पोइका जोश हैनो नेलिया तो इस्ता बोता तुली में ग्रेकान एलो एलोकूसा वोना काक्स तो हत्ता कहडक्सन तो इस्ता पालवेले मान पाकोलाइसिया या माहा मुताया ओके ऑंको में क्या में का मेरा पहले On hyvin näkyy ja kuuluu ja esityskin näkyy. ihana. Emme ole puhuneet suomea pitkän aikaan. Jos teemme virheitä, anna meille anteeksi. Aloitetaan. Työskentelemme Crossroads-nimisessä järjestössä, joka palvelee Atenassa asuvia pakolaisia. Vasemmalla puolella oleva pariskunta on Crossroads-järjestön perustaja. Heidän vieressään on kylväjän Mikko Puhalainen, meidän työalue vastaavamme. Ja se pariskunta nimi on Eftimis, mies, ke Irini, hänen nainen. Tässä on Crossroadsin pakolaiskeskus ennen korona. Crossroads työskentelee monista maista tuleiden parissa kieliryhmiä, joita palvellaan on 7 farsin, darin, arabia, urdu, hindi, nepali ja bangla. Meillä oli tapana aloittaa päivä valmistavana ruoka noin 300 hengelle, joille me jaumme myös vaateita ja lääkeitä pakolaisille, jotka tarvitsevat niitä. Tässä kuvassa näet, millainen tilanne oli Crossroadsilla ennen korona. Kuvassa pakolaisten odottavat ruokaa. Ihmiset tulivat sisälle syömään. Päivän päätteeksi opetamme kreikan ja raamatu Bangladeshin ryhmälle. Crossroads pakolaiskeskus koronan aikana. Nykyään Crossroads järjestön on jaettu kahden ja Eftimis on johtanut kolme kielisiä puhuvia ihmisiä, eli farsi, dari ja arabia. Ja meille on annettiin 4 kielen ryhmä, koska me osaamme niistä. Palvelemme Pakistanista, Intiasta, Bangladeshista ja Nepalista tulleita pakolaisia. Myös aloitamme 5+2 projektin, koska nykyään
ihmisiä on hädässä ja nälässä ja 5+2-projekti tavoitteena on saavuttamattomia, eli me autamme heitä, jotka eivät saa muualta apua. Koronaviruksen takia pakolaisten tilanne on taas kurja. Siksi olemme päättäneet auttaa heitä kaiken mahdollisin tavoin. Ruokakasien, lääkeiden, internetin kortteiden lisäksi annamme heille luottoseteleitä, joilla he voivat ostaa ruokaa tarpeensa mukaan. Ja tässä meidän 5+2-projektin tiimi. Tässä oikealla puolella mies on Iftikhar Khan. Hän on apulainen 5+2-projektin. Hän on Pakistanista ja sitten minä. Ja minun vierassa on Sam Saksasta ja sitten Judith Hollannista ja sitten Bella. Ja Bellan oikealla puolella on Minna Aro Suomesta, mutta nyt Minna Aro on palannut Suomeen, takaisin Suomeen. Tässä on kotistudiomme Truth TV, eli Totuus TV. Lähetämme täältä raamatutunteja ja teemme raamattuvideoita. Tässä kuvassa Koropi-kirkko vierailee Aaropaguksella, eli me myös työskentelemme Intiasta tulevia maahanmuuttajien parissa. Ja meidän tavoitteena on perustaa kirkko heidän kanssaan. Kuvassa Faisal piti raamatutuntia Zoom-sovelluksella. Ja tässä kuvassa Bella vetää naisten raamatupiiriä. Okei, myös Jumala on antanut, siunannut meitä suurella paikalla Etsemissä, eli Helping Hellenic Ministerin kautta. Tiistaisin meillä on Al-Masira-kurssi täällä. Tällä hetkellä meillä on vieraannamme nuorten ryhmä Suomesta. Tässä he esittävät tabloa, eli kuvaelma sunnuntain Jumalan palveluksessa Atenassa. Ja tässä intialaisen perhe kastejuhla Saksasta ja veli Sam meni ja kasta heitä. Näitä kastejuhlia Atenan kirkossa ja näitä tapahtumia olimme odottaneet pitkään. Kiitämme Jumala rukouksestasi ja tuestanne. Kiitos paljon. Kiitos.